Harjoitellaan polven nostoja. Tämän liikkeen tarkoituksena on opettaa sinulle polven ja lonkan koukistusta tarkoituksenmukaisella liikeradalla. Samalla tulet harjoittaneeksi tukilihaksia täältä lantion alueelta ja sitten alaselän neutraali asentoa, mikä on se semmoinen pieni notko siellä selässä. Istuudut tuolille. Paino on kummallakin istuinkyhmyllä. Istuinkyhmyt löydät sieltä lantion alta pakaroiden keskeltä, kun kokeilet sieltä sormilla. Tämän liikkeen tukipinta on istuinkyhmyillä ja sen välisellä alueella. Jalat on lantionlevyisessä asennossa ja jalkaterät noin tuolin jalkojen ja sitten tukipuolan välisellä alueella. Jalkaterät ihan rentoina, reidet rentoina. Alaselässä on pieni notko, eli se on se selän neutraali asento. Kohota lantion pohjan lihaksia ylöspäin. Kyljet on yhtä pitkinä, hartiat rentoina. Ei päästetä rintakehää röyhistymään sinne taakse, vaan se on ihan rentona siellä lantiokorin päällä. Sormet, varpaat ja kasvot vielä rennoiksi. Lähde sitten kohottamaan polvea kohti rintakehää. Ota sieltä polven alta kiinni ja vedä sitä polvea rintakehää kohti. Sääri pysyy ihan suorana liikkeen aikana. Ja kun vedät polvea kohti rintakehää, alaselän notko hieman lisääntyy siellä. Ja ajattele, että liike on kohotus täällä vedon aikana. Eli sieltä lantion pohjasta ja istuinkyhmystä kevenee ja kohoaa kohti kattoa. Rintakehä pysyy ihan rauhallisena edelleen, kun tehdään liikettä. Kyljet yhtä pitkinä. Hartiat rauhallisina. Paino on kummallakin istuinkyhmyllä. Varo, ettei siellä pääse paino livahtamaan vaikka toiselle istuinkyhmylle. Eli aina kun vedät polvea kohti rintakehää, kohota sieltä lantion pohjasta kohti kattoa. Ja alaselän notko siellä lisääntyy, alaselkä ei pääse pyöristymään taakse. Jaloissa on tärkeää säilyttää rentous, varsinkin siinä tukijalassa, eli sillä lähtee helposti ponnistamaan sieltä, kun vetää sitä toista polvea kohti rintakehää. Eli kumpikin reisi ihan rentona. Jatkan vielä liikettä ja näytän sen vielä sieltä sivulta. Eli tässä on hyvä nyt tarkkailla sitten sitä alaselkää, eli siellä pitäisi se notko joko pysyä tai sitten hieman korostua. Silloin kun vedetään sitä polvea kohti rintakehää. Kohotus sieltä lantion pohjasta ja istuinkyhmystä asti ja notko joko lisääntyy tai pysyy siellä. Paino kummallakin istuinkyhmyllä. Rintakehä on ihan rauhallisena, eikä päästetä sitä sinne taakse. Notkistuun ihan rentona. Sääret pysyy suorana. Jos tässä liikkeessä tuntuu polvea koukistaessa kipua siellä nivusen alueella, voit ensin tehdä seuraavan liikkeen. Siirry sinne tuolin vasemmalle laidalle ja nosta oikea jalka tukipuolalle. Jalat on lantionlevyisessä asennossa tai hieman kapeammassa asennossa. Polvi lähellä siellä keskilinjaa. Sääret on ihan suorina, varpaat ja polvet osoittaa suoraan eteenpäin. Täällä on taas se alaselän notko, lantion pohjan kohotus. Onko kyljet yhtä pitkinä, hartiat rentoina, rintakehä ei pääse röyhistyyn. Sormet ja varpaat ihan rennoiksi. Mieti nyt tietoisesti, että rentoutat sen koukistetun puolen etureiden. Eli reisi on ihan rentona siellä ja lonkka siellä alhaalla. Ja tässä asennossa pysytään noin 30 sekuntia. Onko siellä alaselässä notko, lantion pohjan kohotus ja hartiat rentoina. Sitten vielä toinen puoli. Nostetaan se vasen jalka sinne tuelle. Paino kummallakin istuinkyhmyllä. Lantionlevyinen tai hieman kapeampi asento. Kyljet pitkinä. Rentous siellä hartioissa ja sormissa ja varpaissa. Ja etenkin taas koukistetun jalan etureidessä. Se pysyy ihan rentona siellä. Täällä pysytään taas 30 sekuntia.
Onko alaselässä se notko? Voit tunnustella ihan kädellä sieltä, että pysyykö se notko, että se ei pääse pyöristyyn se selkä alas. Noin. Sitten vielä katsotaan sivulta, miltä näyttää se alaselän pyöristys ja notkistus. Eli haetaan sitä alaselän neutraaliasentoa seuraavassa liikkeessä. Eli voit istua siihen kameraan tai videoon päin ja nostaa vielä uudestaan sieltä toisen jalan sinne tukipuolalle. Ja ihan sama asento kuin tuossa äskeisessä liikkeessä, eli lantiolevyinen tai hieman kapeampi asento. Paino kummallakin istuinkyhmyllä tasaisesti. Kyljet pitkinä, alaselän notko, lantion pohjan kohotus, rentous hartioissa ja rintakehässä. Ja vielä myös siellä koukistetun jalan etureidessä. Voit olla tässä asennossa ja katsotaan sitten, mä näytän sieltä sivulta sitten sen neutraali asennon haun sinne alaselkään. Eli täällä lähdetään nyt pyöristämään sitten alaselkää pyöreäksi ja tuodaan takaisin notko sinne selkään. Eli alaselkä pyöristyy sinne taakse ja sitten notko ja kohotus sinne selkään. Pyöristys, reisi rentona ja notkistus. Samalla kun pyöristät sitä selkää, lonkka siellä hieman ojentuu ja sitten taas menee kunnolla sinne takaisin koukkuun, kun tuot sinne selän sinne notkolle. Eli lonkka siellä ojentuu ja koukistuu ja pääsee oikein hyvin takaisin sinne kuppiinsa. Vielä harjoitellaan pyöristys ja koukistus. Muista pitää koko ajan siellä etureidet rentona, varpaat ja sormet rentoina. Rintakehä ei pääse röyhistymään. Eli siellä ihan rento, ettei lähde viemään liikaa röyhistään tonne, kun tuo alaselkää notkolle. Pyöristys, lonkka ojentuu ja sitten koukistus. Sitten vielä toinen jalka. Nosta vielä se toinen jalka sinne puolalle. Haetaan se asento. Hieman kapeampi kuin lantiolevyinen tai lantiolevyinen asento. Varpaat ja polvet osoittaa eteen. Paino istuinkyhmyillä. Aluksi tässä se alaselän notko ja lantion pohjan kohotus. Rintakehä rauhallisena, hartiat, sormet ja varpaat rentona. Sitten lähdetään taas pyöristämään alaselkä taakse ja tuodaan notkolle. Voit kokeilla kädelläkin, miten se siellä pyöristyy se alaselkä. Ja sitten, että sinne saadaan kunnon notko, kuitenkin rintakehää röyhistämättä. Pyöristys ja notkistus. Alaselkä pyöristyy ja notkistuu. Ja taas täällä kummassakin lonkassa tapahtuu hieman sitä ojentumista, kun selkä pyöristyy, ja taas koukistumista. Eli siellä lonkka hieman ojentuu ja koukistuu ja toi pääsee kunnolla ton koukkujalan lonkka sinne kuppiinsa täällä, kun vie sen selän kunnolla sinne notkolle. Muista pitää etureidet rentoina. Paino kummallakin istuinkyhmyillä tasaisesti. Kyljet pysyy pitkinä. Reidet ja hartiat ja sormet ja varpaat rentoina. Noin. Sitten voit laskea jalan alas.